Mä oon menossa hakemaan tuolta maakellarista punajuuria, koska mä haluan fermentoida vähän punajuuria joulua varten. Ja mennään katsomaan, miltä ne näyttää siellä maakellarissa nyt. No niin. Nyt ollaan perillä täällä. Täällä meidän kaalit. Näyttää voivan ihan hyvin. Mä haen kyllä varmaan jonkun punakaalen täältä vielä. Mä haluaisin jouluksi, kun se on punainen. Yes. Tässä. Mitä? Joku on käynyt syömässä. Meillä taitaa olla pieni hiiriongelma täällä. No, otetaan tämä vuohille. Tässä laatikossa on nimittäin tämän vuoden punajuuret. Pitäisi olla täällä piilossa tuolla turpeen alla. Turve on aivan. No täälläkin on. Voi. Pitää kyllä nyt sitten peittää nämä jollakin. Turpeessa ne säilyy tosi hyvin. Minäpäs etsin täältä nyt jonkun kannen tuota varten. Okei, toinen laatikko päälle. Toivotaan, että tuo auttaa. Mutta mulla on vielä viimevuotisiakin punajuuria. Vähän pimeätä täällä on. Mutta täällä on viimevuotisiakin punajuuria. Ja silloin mulla oli tätä sylindraa. Ja näitä mä aion ottaa myös ihan sitä varten, että saan sitten tehdä tuoretta salaattia ja tästä ohuita siivuja, niin ne on kauniita. Otetaan nyt täältä jotakin näitä. On pyöreitä, mutta no ei se nyt haittaa. Olisi kiva löytää semmonen isompi sylindra. Wow! Mutta siis näin hyvässä kunnossa nämä on ihan kiinteitä, tosi hienoja, vaikka ne on viimevuotisia. Eli turve on kyllä huippu. Mutta minä kerään nyt vähän koriin ja sitten mennään sisälle. No niin, tästä nyt on opittu tänään, että ensi vuonna on pakko laittaa kannelliset laatikot tuonne maakellariinkin, ettei joku muu syö meidän juureksia. Yksi kaali oli myös päässyt jonkun herkuksi, mutta suurin osa näyttää ihan hyvältä. Kaalit on sillai metallihyllyillä tai ritilähyllyillä, niin ihan ok. Ihan sinne nyt laittaa jonkun hiirenloukunkin. Näin, nyt ollaan sisällä ja aion nyt fermentoida siis yhden, koska tää on mun pään kokoinen. Yhden punajuuren aion fermentoida ja mä en ole ennen fermentoinut punajuuria, niin tästä syystä niin haluan kokeilla yhdellä ennen kuin laitan sitten hirveitä määriä, että jos ei sitten kukaan tykkää siitä. Mutta fermentointihan on sellainen säilöntämuoto, jota on käytetty hirveän pitkään ja se on, niin kuin voisin sanoa, että se on turvallinen, koska siihen siis lisätään ainoastaan suolaa. Suola on se, mikä niin kuin säilöö sen tavaran ja ei suola yksin, vaan se suola tekee sen, että niin kuin huonot bakteerit ei kasva siinä, vaan siellä menestyy sitten maitohappobakteerit, laktobasillukset ja tästä syystä niin ne sitten säilöö sen ruoan ja nehän on tosi hyväksi sitten meidän ruoansulatukselle, vatsalle ja jos ei halua popsia niitä maitohappobakteeritabletteja, niin sitten voi ihan hyvin fermentoida itselleen ruokaa. Eli tähän ryhmään kuuluu hapankaali, kimchi, fermentoidut punajuuret, myös siis kombucha, tällaiset fermentoidut tuotteet. Niin se on hyväksi vatsalle ja se on myös hyvä tapa säilyä. Totta kai nämähän on säilynyt oikein hyvin
nyt ihan vaan turpeessa ja maakellarissa, mutta jos vaikka ei ole maakellaria, niin tää sopii oikein hyvin. Ja nyt niin kuin näkyy, tässä on vielä jonkin verran turvetta siellä täällä, niin puhdistetaan nyt tämä ensin. Tadaa! Nyt se on puhdistettu. Sitten ruvetaan kuorimaan ja leikkaamaan, mutta voin ensin suositella, kun fermentoi, niin se on suositeltavaa käyttää tällaista purkkia, jossa on tämmöinen lasikansi, koska siitähän tulee aika hapanta, niin jos on metallikansi, voi siis olla myös muovikansi, mutta jos on metallikansi, niin se helposti se happamuus niin syövyttää sen metallin sitten ajan kanssa, niin se ei ole oikein kestävää. Niin tämmönen patenttikorkki on ihan huippu ja ihan paras. Suosittelen, mutta myös muovikorkit. Sitten kun on kyse punajuuresta, niin en halua, että mun tämä käsi on ihan loppuvuoden ihan pinkkinä, niin no katon, heti menee rikki, mutta hanska käteen, niin sitten vähän helpommalla pääsee. Voisi laittaa tietysti molempiin käsiin, mutta yleensä tämä veitsikäsi, niin se nyt ei niin paljon väriä saa. Tämä menee vuohille herkuksi. Noin. Ja sitten vaan punnitaan ensin, tai laitetaan tuo purkki vaalle ja sitten painetaan sitä tare-nappia niin, että päästään nollille. Ja sitten punnitaan, että kuinka paljon tämä meidän punajuurimateriaali tässä painaa. Ja sitten meidän tulee myös peittää se vedellä ja meidän täytyy tietää se koko paino, koska siitä painosta otetaan 2% sen verran suolaa. 515 grammaa punajuurta. Sitten lisätään vettä. $956, eli melkein meillä on tuossa kilo nyt tavaraa. Ja tässä on nyt siis tärkeää, että nämä kaikki punajuuret jää sitten pinnan alle. Nyt olisi kyllä ihan hyvä, jos ei ihan tuu näin korkealle tämä vesi, se olisi myös hyvä. Mutta tämä oli isompi punajuuri kuin mitä mä osasin kuvitellakaan. Mutta nyt meillä on 950 grammaa suunnilleen tässä purkissa ja sitten tarvitaan 2% siitä niin suolaa. Niin nyt ei muuta kuin laskemaan ja sitten punnitsemaan. Alright, nyt mun laskelmien mukaan me tarvittaisiin 19 grammaa suolaa. Ja se ei saa olla jodioitua, vaan pitää olla ilman jodia, koska se jodi tappaa bakteerit sieltä. Ja me halutaan hyviä bakteereita. Niin 19 grammaa suolaa. Noin. Se nyt on ehkä semmonen pari ruokalusikallista. Ja nythän tän voisi liottaa ensin. Jos haluaisi, niin sen voisi liottaa ensin tähän veteen. Mutta mä nyt kaadan sen vaan tänne ja sitten mä sekoitan. Laitan purkin kiinni ja sekoitan. Purkki kiinni. Ja tämänhän nyt pitäisi olla tiivis. Toivotaan parasta. Sitten voidaan sekoittaa ihan näin. Niin, että se suola sulaa sinne ja leviää joka paikkaan. Se suola on tosiaan nyt se
tärkein ainesosa, no tietysti punajuuri on tärkein, mutta niin kuin siinä, että me saadaan tää fermentoitumaan. Tähän voisi oikein hyvin laittaa nyt mausteita, mutta nyt mua kiinnostaa nähdä, että tykkäänkö mä tästä mausta. Tänne voisi hyvin laittaa vaikka mustapippuria, vaikka valkosipulia ja vaikka mitä yrttejä ja kaikkea. Mutta mä haluan nyt nähdä, että tykkäänkö mä tästä punajuuresta, kun se on fermentoitua. Niin nyt mä menen pelkällä punajuurella ja suolalla. Mausteita voi aina laittaa myöhemminkin lisää. Tässä vaiheessa uskaltaa ottaa tämän hanskan pois ja heittää roskiin. Ja sitten tämä pitää vaan laittaa johonkin ihan huoneen lämpöön, johonkin seisomaan niin, että sä muistat joka päivä röyhtäyttää sitä. Koska nyt mulla on tosiaan tämmönen kansi, joka on tiiviisti kiinni. Ja kun tämä fermentointi alkaa täällä, niin täällä alkaa näkymään niin kuplia, pieniä kuplia. Ja tänne muodostuu painetta, eli pitää sitten käydä joka päivä, tai ainakin joka toinen päivä, vähän avaamassa näin plups, niin että se NS sitten röyhtää. Tämä ei sieltä yleensä mitään kuulu, mutta jos painetta on ehtinyt kasaantua, niin sieltä kuuluu semmoinen psh, kun avaa sen. Mutta jos joka päivä avaa, niin tuskin kuuluukaan. Mutta että laittaa sen sellaisen paikkaan, että muistaa tehdä sen joka päivä. Ja siinä menee ehkä noin viikko, kun se alkaa sitten olemaan valmista. Ja sitä voi maistella. Tässä ei ole mitään vaaraa, vaikka tätä maistelee vaikka heti. Nythän se on vaan suolaliemessä olevaa punajuurta. Mutta sitä voi maistella sitten pikkuhiljaa ja sitten kun tuntuu, että nyt se on sopivan hapan, niin sitten laittaa sen jääkaappiin. Ja siellä jääkaapissahan se hidastuu, tämä prosessi se jatkuu edelleen, mutta se hidastuu huomattavasti niin, että sitä nyt ei tarvitse jatkuvasti röyhtäyttää. Mutta tietysti silloin kun sitä avaa, niin sieltä voi tulla joku semmoinen pieni röyhtäisy. Mutta niin, ei muuta kuin sitten syömään, ja tämähän on ihana joulupöytään luulisin, jos maku on mieleen. Mutta tosi terveellinen. Punajuuresta mä tykkään muutenkin myös paistettuna ja myös raakana. Niin tää on kiva nyt tämmönen uusi kokeilu punajuuren kanssa, mutta fermentointi ei ole uutta mulle, mutta se on todella hyväksi vatsalle. Niin tästäkin voi varmasti tehdä sitten vaikka rosollia tai jotakin, jos haluaa jouluna. Herkkuja joulupöytään. Nähdään taas. Thank you.